Luisuuko puhelimen käyttösi käsistä? Varo! Tarvitset Phone Reliefin. Se on uskomaton uutuus hands-free puheluihin. Aiheuttaako puhuminen niskakipua? Tarvitset Phone Reliefin. Katso. Aseta kaksipuolinen kiinnitystyyny mihin tahansa puhelimeen. Sen jälkeen kiinnität vain luurin pidikkeen. Näin helppoa se on. Ilman käsiä, ilman kipua, verraton vehje. Istuu tukevasti puhelimeesi ja kädet ovat vapaat tekemään mitä tahansa. Pehmustettu luurinpidike on helppo irrottaa ja helppo säätää. Toimii kaikissa puhelimissa, myös langattomissa. Voit käyttää sitä missä vain, milloin vain, sisällä ja ulkona. Taas keskeytys. Et saa koskaan työtäsi tehdyksi. Toimistotyössä saattavat kädet loppua kesken, mutta Phone Reliefin avulla sinusta tulee kätevämpi. Tällainen pitää olla jokaisella. Työ sujuu nopeammin ja helpommin. Phone Relief toimii omassa puhelimessasi. Et uskokaan kuinka olet tullut toimeen ilman sitä. Tämä on uusinta puhelutekniikkaa. Uskomaton keksintö, jota käytät joka päivä. Tulet hämmästymään, kuinka paljon ehdit tehdä päivän aikana Phone Reliefin avulla. Katso vielä, kuinka helppoa Phone Reliefin käyttö on. Onko mitään järkeä puhua tällä tavalla, kun Phone Reliefin ansiosta se on näin helppoa? Soita heti TV-putiikkiin ja tilaa oma luurin pidikkeesi. Nosta luuri ja astu putiikkiin.